Siihen on aika helppo vastata, että se on tämä luonto. Eli mä asun itse tuossa Kalviikin kainalossa ja jos ajattelee sitäkin paikkaa, niin siinä on heti 3 tämmöistä luonnonsuojelualuetta, luontoaluetta. Ja eläkeläinen kun olen, niin harrastuksena on ulkona oleminen. Ei mikään urheilu, vaan ulkona oleminen. Tämä hiihtäminen kuuluu osana siihen esimerkiksi täällä Mustavuoressa pääasiassa. Vuosaaressa on parasta se, että täällä on hirveän hyvät ulkoilumahdollisuudet. Sitten täällä on hyvät kulkuyhteydet keskustaan, pääsee helposti, jos tarvii lähteä. Mutta pakostihan Vuosaaresta ei tarvitse lähteä mihinkään, ellei nyt työmatkoja joudu sitten tekemään. Ja meri on lähellä, sinne voi mennä retkeilemään merenrannalle. Ja sitten se, että täällä on paljon maahanmuuttajia, joista minä pidän, että täällä on erilaisia ihmisiä ja se on mun mielestä mielenkiintoista. Se on tämä, mitä tänne on nyt vähän jätetty, tätä luontoa ja meri ympärillä ja palvelu tässä, kaikki tässä keskellä lähellä. Ja olen niin kuin itse syntymästä seurannut tätä rakennusta ja kaikki, että tiedän mikä on ollut ja mitä on tullut. Lasten kanssa työskennelleenä niin meistä on mukava käydä kirjastossa lainaamassa kirjoja ja sitten leikkipuistot. Täällä on monta leikkipuistoa, niissä on kiva vaihdellen käydä ja riippuu tietenkin lapsiryhmästä, mutta tällainen. Tämä tuntuu jollain tavalla niin kuin kaupunkimaisemalta ja yhteydet pelaa joka suuntaan ja palveluja riittää ihan tarpeeksi.